Mun nimi on Vesa Wienberg ja tää on Kasarelapset podcast ja nyt tää podcast löytyy myös YouTubesta. Aina silloin kun meillä on mielenkiintoista näytettävää tai mielenkiintoinen artisti vieraana ja tällä kertaa meillä on todella mielenkiintoinen. Nimittäin juuri uuden biisin, Happy House-biisin julkaissut Saint Aurora ja sieltä haastattelussa meillä on Petja ja Eemi. Paikaksi on valittu legendaarinen rockibaari Riffi. Lähdetään katsoa, onko kundit jo täällä tiskillä odottamassa, mutta tervetuloa matkaan mukaan. Morjesta. Eemi. Petja, morjesta. Paikaksi on valittu Riffi ja legendaarinen Hate Lounge. Minkä takia tää paikka? Täällä on Friendit baarimikko on ihan helvetin hieno mesta. Tää on tämmönen meidän olohuone. Entä toi Hate Lounge? No se on ollut hyvinkin isossa käytössä useiden keikkojen jälkeen. Sen lisäksi voisi ehkä uskaltaa vielä niin kuin sen lisäksi Riffissä sanoa, että tää on ollut mun käsittääkseni ehkä semmonen jopa synnyinpesä tälle bändille. Okei. Kiitos. Lähdetään katsoa toi ja tervetuloa Kasarelapset podcastiin. Kiitos. No niin, nyt ollaan tässä Hate Loungeissa. Millaisia ajatuksia muuten herää, kun katsotte ympärille? Aika legendaarisia kuvia Children Bodomista ja ennen kaikkea Aleksi Laajosta. Niin mitä nämä teille henkilökohtaisesti merkitsee? Lähinnä kunnioitusta. Täytyy rehellisesti myöntää, että Bodom ei ole mulle ehkä ollut ikinä semmoinen mikään maailman isoin bändi, mutta se oli taas mun kummisetälle iso bändi ja kummisetä on ollut mun ehkä innoittaja kitaransoittoon, niin sitä kautta ehkä herää semmoinen tietynlainen arvostus ja olihan se nyt helvetin hyvä bändi, helvetin hyvä soittaja. No mä meinasin just sanoa. Mitä se Eemi sulle? Mä haluan sanoa noista kuvista muuten, että Ville Juurikkalalle kaikki kunnia, ihan helvetin hienoja kuvia. Tässä on hyvä pohja aloittaa, hyvä paikka, eiköhän me aloitella tästä. Kysyn teiltä nyt ensin, selvitän teidän kasariprosentin nyt ensimmäisenä. Mä sanon täältä 2, joista teidän pitää jommasta kummasta valita. Voitte myös sanoa ohi, mutta haastattelu saattaa loppua siihen pisteeseen, ei vainiskaan. Ensimmäisenä, Dokken vai Rat? Rat. Oikeastaan, miksi näin? En osaa kommentoida sen enempää. Aika mielenkiintoinen. Round and round. Se on hyvä vastaus. Just näin. Seuraavana, Sammy Hagar vai David Lee Roth? David Lee Roth. Sama. Okei, tässä on vähän hajontaa, kun mies muistelee Shiraz Lanein kommentteja. Sieltä tuli toisenlaista. No sit seuraava. Nyt on paha. Randy Rhoads vai Eddie Van Halen? Eddie Van Halen. Eddie Van Halen. Hyväksytään. Entä seuraavaksi Guns N' Roses vai Mötley Crüe? Gunnarit. Kyllä mä silti vastaan Gunnarit. Vaikka Pitkä huokaisu. mä tykkään on ensimmäisiä bändejä, minkä takia mä ruvennut soittaa, mutta Gunnarit kyllä vie. Okei, hyvä perusta. Ja sitten viimeinen, Ozzy Osbourne vai Ronnie James Dio? Osi. Kyllä mä sanon kanssa Osi. Hyväksytään, mutta tervetuloa Saint Aurora Kasarelapset YouTube-kanavalle ensimmäiset vieraat. Lähdetään liikkeelle. Teillä on uusi biisi tullut, Happy House. Kertokaa vähän tuosta biisistä. Se on ainakin tarttuva ja se kuulostaa Saint Auroralta, mutta siinä on myös jotain vähän ehkä uutta. Avatkaa vähän biisin syntysanoja ja syntyä. No Happy Househan kertoo siis tämmöisestä työstressistä, varsinkin näin hyvin joulun alla, niin kuin tuntuu, että kaikki kasaantuu, kaikki stressi päälle ja pää alkaa pikkuhiljaa hajoamaan, niin mitä sitten tapahtuu oikeastaan? Tämä on niin kuin se kertomus tai biisin tarina. Kenen kädenjälkeä toi biisi on? Miten sävellyspohja varmaan Oskun enimmäkseen ja sitten lyriikat nyt on hyvin aika pitkälti aina Nilen käsialaa, mutta kyllä jokainen on tuonut siihen jotain, mutta mä kehtaisin väittää, että se on eniten Oskun käsialaa niin kuin alun perin. Teillä on mielenkiintoista, jos ajattelee lyriikkaa, että eikö teillä ole, missä biisissä teillä oli vähän niin kuin korona-ajan lockdowniin vähän niin kuin kantauttavia niin kuin sanoja. Nyt tässä kohtaa niin kuin nyt avasitte, toi vähän pisti itsekin miettimään, että toden totta, tämähän on itse asiassa, kertoo just tosta. Joo, kyllä se on tosi tärkeää meille kaikille, mutta erityisesti Nilelle, että me kerrotaan niin kuin tarinoita ja semmoisista aiheista, mitkä oikeasti niin kuin on tärkeitä. Ei mitään semmoista It was hot summer of 2006 paskaa, eikä mistään niin kuin seksikäistä naisista ja kuinka paljon rahaa, vaan enemmän niin kuin semmoista, että ihmiset pystyy samaistumaan niihin. Reagoiko yleensä teidän fanit sanoihin minkä verran? Siis
reagoi, niistä tulee paljon palautetta. Hyvin moni ihminen on tullut sanomaan, että on ollut itselle tärkeä biisi tai jotenkin on ollut tosi samaistuttava just. Se on myöskin meille tosi siistiä huomata se ihmisissä, että semmoiset asiat, mitkä meille saattaa olla ongelmia, niin on ehkä tosi monelle muulle myös. Ja siinä on kiva huomata semmoista samaistumispintaa. Ja siitä pointsit, että jostain syystä ihmiset myös oppii meidän biisit tosi nopeasti. Et tuntuu, että tarvii kerran soittaa biisiä, niin seuraavalla keikalla ihmiset jo osaa niitä sanoja, mikä on siis ihan käsittämätöntä. Se varmaan johtuu siitä, että tosiaan kun ne on semmoisia tarinamuotoisia ja tärkeitä aiheita, niin niitä haetaan sitten kanssa niitä sanotuksia netistä. Ja siis nytkin, kun Happy Housesta ei ole ollut sanoja, niin tullut paljon viestiä, että mistä ne sanat on saakeli, että mä haluan lukea ne. Tuo on musta hyvä ja mielenkiintoinen piirre kaiken kaikkiaan. Kertokaa vähän tuosta biisin äänittämisestä studiossa. Soundit solidit niin kuin teillä aina, mutta mitä te olette hakenut tuolla soundimaailmalla? Yritetty vähän tuoda sitä niin kuin tähän päivään. Meillä on ollut siis munkin mielestä aina hyvät soundit, mutta ehkä vielä se niin kuin viimeinen silaus semmoista, että se kuulostaa tietyllä tapaa orgaaniselta, mutta myös todella tuotetulta. Että se niin kuin breakdownit lähtee silloin, kun breakdownit lähtee ja ne lähtee niin kuin tykin suusta. Sitä sillä on oikeastaan haettu. Onko tässä vähän semmoinen, musta on ihana rehellistä puhetta, että haetaan tuotettua soundia. Onko siinä niin kuin ajoittain rockissa vähän myös sellaista helmasyntiä, että varotaan sitä, että se ei ole liian tuotettua? Joo, siis mä kokisin kanssa, että kaikki meistä tykkää semmoisesta niin kuin tuotetusta musasta, mutta kukaan meistä ei tykkää semmoisesta niin kuin, miten se nyt sanottaisiin oikeasti, semmoisesta niinku gridimusasta, että me ei haluta, että asiat on silleen, niinku, että toi on nyt tossa, toi on tossa, toi on tossa, vaan että tuntuu, että varsinkin metalli ja rock on nimenomaan semmoista, että kaikki pistetään jotenkin silleen millisekunnilleen tarkkaan. Mä halutaan, että se on uuden kuulosta, mutta että se on orgaanisesti soitettua niin, ehkä silleen, niinku, että siinä on niin paljon inhimillisyyttä kuin siinä voi olla periaatteessa tuotettu musiikkiin nähden. Kuuluuko siellä vähän esimerkiksi vaikutteita esimerkiksi vaikka Falling in Reverseista tai onko ihan väärillä jäljillä? Olet hyvin oikealla jäljellä. Kyllä kuuluu, mutta siinä on niinku paljon miksiä erilaisista niinku soundeista, mutta joo, Falling in Reverse on yksi niistä, mistä ollaan otettu vaikutteita. No, teillä oli viimeinen keikka oli On The Rocksissa ja se oli loppuun myyty. Ja huikeita raportteja tuolta keikalta on tullut kaiken kaikkiaan. Millaisen fiiliksen toi teille antoi? Tai itse asiassa mennään siihen, että millaiset fiilikset teillä oli ennen tuota keikkaa. Uusi biisi oli tehty On The Rocksin keikalle, niin mitkä oli odotukset? Se oli meidän ensimmäinen headline On The Rocksissa, mikä oli siis aivan törkeän siistiä, että se myytiin ennakkoon loppuun ensinnäkin. Sitten meillä on ollut pieni keikkatauko ennen Rocksia, niin siis ei ole pitkä aika jännittänyt. Niin nyt oli ihanaa, että jännitti selleen. Oli hyvä kutina ja en mä tiedä, mun mielestä me saavutettiin se, mitä me haettiinkin. Että tosi jees. Mitäs siellä? Varsinkin tuo jännitys on mun mielestä semmoinen, että se oli hauska huomata, että kun viime vuonna esimerkiksi tuli keikkailtua huomattavasti enemmän, ehkä just sen takia, että tänä vuonna ollaan enemmän kirjoitettu ja äänitetty ja just näin, niin se oli hauska huomata, että nyt siinä oli taas pitkästä aikaa vähän semmoinen niin kuin lapsiomainen fiilis, että kaikki oli vähän siellä päkkärillä vuorotelleen toiselle, että nyt vähän oikeasti jännittää, että ei ole hetkeä soitettu. Siinä oli mun mielestä semmoinen kiva tunnelma. Tosi siisti, siis yksi parhaimpia keikkoja varmaan mitä ollaan vedetty. Ihan mieletön. Ja tässä tullaan siihen, että mitä Saint Auroralle kuuluu. Tässä on ollut niin kuin biisiä saatiin vähän odottaa, nyt droppasitte yhden biisin ja te olette mennyt vähän niin kuin biisiltä julkaisemalla. Mitä kulisseissa, mitä konepellin alla tapahtuu tällä hetkellä? Siis konepellin alla tapahtuu todella paljon ja sen takia myöskin ei olla ehkä julkaistukaan niitä kappaleita. Tässä on ollut vähän semmoista hakemista, myöskin sen niin kuin kirjoitusprosessin ja biisin tekemisen suhteen. Meillä on kaikki nämä biisit oikeastaan, niin kuin, tai kaikki julkaisut on tehty vähän eri lailla. Ja nyt me oikeasti niin kuin keskitytään ja haetaan siihen, että mikä on se meidän tulevaisuuden tapa tehdä musiikkia. Ei, mä unohdin jo kysymyksen. Mutta onko albumi teille sellainen, onko se edes tavoite? Miten te... On. No, siis ihan ylipäätään se, että itsehän en ole koskaan yhtäkään levyä tehnyt, niin mulle se on semmoinen elämäntavoite, että pääsisi tekemään se oman pitkä soito jossain kohtaa. Ja kyllä se on varmasti täällä bändilläkin se tavoite, mihin seuraavaksi niin kuin pyritään. Ja vähän niin kuin mitä oltaisiin tekemässä, mutta... Joo, kyllä se on ollut meillä aina tavoite kyllä kuitenkin julkaista se levy. Et kaikille teille terkkuja, jotka sitä kyselee koko ajan, niin kyllä se on tulossa siis jossain kohtaa. Meidän pitää vain miettiä siitä rahoitusta ja niin kuin, että koska on se oikea hetki. No,
uusi biisi vetää Spotifyssa hyvin, mutta nyt kun Spotify mainittiin, isoja muutoksia Spotifyssa, paljon levottomuutta herättää nyt se, että listojen kuratointi lähtee Suomesta pois. Mitkä oli teidän mietteet ja semminkin kun Happy House vetää hyvin, niin millaisia ajatuksia nyt tämä Spotify-muutos niin kuin teissä herättää? Siis thank God me julkaistiin se Happy House ennen tätä, koska nyt kun mä oon seuraillut noita suomalaisia listoja, niin joo, se on ihan totta, että sieltä puuttuu paljon semmoisia indie-bändejä näiden niin kuin kuratoinnin muuttumisen jälkeen, kun se meni sinne Ruotsiin. Muutenkin vähän huolestuttavia uutisia, että niin kuin Major Level-lafkoilta siirtyy tämmöisiä isoja kihoja sitten Ruotsin puolelle tai sieltä hallinnoidaan. Ja siis vähän huolestuttavan näköistä. Saa nähdä, mitä tapahtuu, kun me julkaistaan seuraava biisi, että päästäänkö millekään listoille. Milloin muuten seuraava biisi tulee? Onko tiedossa jo? Seuraava keikalla, joka oli maaliskuun 28. maaliskuuta. No niin, eli sieltä on tulossa. Hei, mua nyt edelleen kiinnostaa teidän studiotyöskentely. Miten, kun te semmoista olette tehneet uutta matskua, miten teillä se studiotyö etenee ihan käytännössä? Meillä on siis ihan järkyttävä määrä demoja tällä hetkellä, ja niin kuin Happy Housen kanssa me valkattiin näistä hima-demoista käytännössä yksi biisi, mitä halutaan lähteä työstää seuraavaksi. Sitten me viedään se niin kuin meidän työpöydälle, kaikki treenaa sen, niin kuin sen demon perusteella, ja sitten me isketään studioon. Ja se studiovaihe on meille vielä kuitenkin semmoinen, että siinä tulee paljon muutoksia siihen kappaleeseen. Tuottaja tietenkin pystyy vielä vaikuttaa. Me vaikutetaan itse siihen. Jotain juttuja soitetaan suoriksi, jotain vähän vaikeutetaan, mutta tolleen pähkinänkuoressa oikeastaan. Onko teillä jopa niin, että kun niistä demoista onko siellä mitään niin sanotusti käyttistä, sitä lopullista niin kuin studioversiota silmällä pitää, vai vetääkö kaikki uudistaan sitten studiossa? On käyttistä. Kyllä siellä on semmoisia soundeja, no sanotaan tälle, että kaikki ehkä soittimet soitetaan aina uudestaan hyvin pitkälti, mutta sitten kaikki tämmöisiä jotain synäkikkailuja ja niin soittimet onhan synäkin, mutta anyway, tiedätte mitä meinaan, niin se, että kaikki tämmöiset niin synät ja taustahärpäkkeet ja tämmöiset voi olla sitten sellaisia, mihin tuottaja vaikuttaa tai lisäilee jotain omia, jos hänellä on parempia soundeja tai jotain, mutta kyllä siellä on paljon sellaisia, mitä myös pidetään niin kuin samanlaisena. Se on aina vähän semmoista niin kuin vertailua vaan, että kumman soundit on nyt paremmat, että kummalla mennään. Joo, tosi moni bändi, mitä olen siis ymmärtänyt, niin tekee, kun pystyy tekemään niin pirun hyvää nykyään himassakin, niin saattaa yksi soittaja soittaa kaikki soittimet, mutta me halutaan pitää se kuitenkin sillä, että siihen biisiin tulee myös sitä soittajan omaa soundia tietyllä tapaa. Kyllä mäkin soitan ihan eri lailla bassot kuin se, että ne tehtäisiin midille jossain kotona, niin semmoista röyheyttä kuitenkin haetaan sinne. Ja on teillä livenä, pari kertaa teidät nähnyt, on teillä livenä kuitenkin sellaista vähän niin kuin arvaamattomuutta siinä, että jos tavallaan se musa on liikaa gridissä studiosta, niin ei se sen Auroran niin kuin live-olemus sieltä välity kyllä. Se live-tilanteen pitää kuitenkin niin kuin poiketa siitä, että se on vaarallinen se live-show. Ja siinä on vähän katsojalla semmoinen, tai mitä on nyt arvioitakin lukenut, niin katsojalla on vähän semmoinen pelko perseessä, että kuka putoo lavalta tai mitä tässä seuraavaksi tapahtuu, kuka syttyy tuleen. Ja sitä me myös haetaan. Että se on oikeasti show, se on hauskaa katsottavaa, siinä on yllättäviä elementtejä ja sitten muutenkin se visuaalinen maailma on meille tosi tärkeää myös. Sen takia meillä on esimerkiksi telkkarit lavalla, semmoisia, mistä tulee kaikkea taustakamaa ja muuta. Et me halutaan pitää se semmoisena teatraalisena pläjäyksenä. Ja jotain teidän musassa on, koska toissa vuodet tuskassa, niin muun muassa 50 ukot vetäisi teidän niin pittiin pyörimään, niin se oli äärimmäisen terapeuttinen kokemus. Se hetki vaan imas aika voimakkaasti. Mainitsitte, että julkaisija vielä haussa, mutta teillähän managementhan teillä on kuitenkin. Greybeard ja Jouni Markkanen siellä taustalla. Millaisen koneiston hän tuo mukanaan? Siis aivan järkyttävän ison supportin ainakin niin kuin keikkojen osalta ja se, että mitä se on siellä niin kuin taustalla touhunut meidän hyväksi, niin parhaimpia juttuja, mitä Saint Auroralla on ikinä tapahtunut. Miten usein te häneen olette yhteydessä? No, kyllä me pyritään olemaan sille vähintään kerran kuukauteen. Vähän riippuen tilanteesta, mutta se on ollut aika semmoinen rytmi mun mielestä ainakin. Ulottuuko se ihan tehdä niin kuin, tavallaan siihen niin kuin musapuoleen myös? Eli tavallaan, että käytöstä hänen kanssaan esimerkiksi niin kuin, vaikka teidän demoja jo lävitse? Joo, käydään ja koitetaan lähetellä Greybeardille niin kuin tsekattavaksi meidän kaikki uusia matskuja ja sitä kautta niin kuin kans hakea sitä debyyttialbumia. Ja kuunnellaan niitä yhdessä ja aika hyvin on kuitenkin annettu meidän vastuulle se, että miltä se tulee kuulostamaan. Et totta kai niin kuin näytetään, mitä meillä on valmiina, mutta sitten päätökset on meiltä lähtöisin.
No mä mainitsin jo esimerkiksi ton yhden bändin Falling in Reverse, mutta tuli heti mieleen, mistä teidän markkinat on, koska jotenkin mä kuulen tossa, että ne markkinat saattaisi olla ison lätäkön ehkä toisella puolella. Mitä te itse olette kelannut? No jos katsoo noita striimauksia, niin eihän Suomi pääse edes sille top 5 tai top 10 on. Siellä on jenkit, britit, Saksa, Puola yllätyksenä, Australia, Japani tulee sitten tuolta Apple Play kautta. Se taisi olla itse asiassa Tokio, taisi olla niinku kaupunki, missä kuunnellaan eniten meitä Apple Playssä. Ja kyllä mä sanon, että markkinat on sitten siellä lätäkön toisella puolella. Vaikka totta kai niinku halutaan aiheuttaa pöhinää ja niin kuin ollaan aiheutettukin Suomessa, mutta sitten niin kun katsoo nyt kuuntelijoita, niin kyllä ne kuuntelijat tulee sieltä niin kuin lätäkön toiselta puolelta. No millaisia ajatuksia se herättää? Tässä on nyt ympärilläkin nähdään, että täällä on niin kuin Children Botomin kuvia ja tiedetään, että se bändi lähti aika lailla grindaamaan. Millainen tie se olisi? Käykö se mielessä? Aina puhutaan hyvin helposti, että vallotetaan ne ja ne markkinat. Aikoinaan Stonen ja Neotseniemi sanotaan, me Sodakylässäkin käyty keikoilla, eikä me sitä vallotettu kuitenkaan. Mutta siis millaisia ajatuksia herättää vaikkapa keikkailu Pohjois-Amerikassa? No siis se olisi ihan törkeän siistiä. Siis silleen mä veikkaan, että se on ollut alun alkaen meille se ehkä suurin tavoite olisi nimenomaan se, että pääsisi silleen ulkomaille. Että ei olisi, totta kai olla ylpeitä siitä, että ollaan Suomessa, niin kuin Eemikin sanoi, että halutaan aiheuttaa täällä myös sitä pöhinää, mutta kyllä kai se alun perin tarkoitus oli se, että päästäisiin joka puolelle, ja se on ehkä se, mihin edelleen totta kai pyritään, mitä ehkä odotetaan tietyssä mielessä. Vaatiiko se sen yhden megabanger? Teillähän on niitä jo, te olette päässeet peleihin. Mitä sieltä on tuonut, millaisia kuulijavirtoja on tullut, mitä muuta se edellyttäisi? Totta kai musiikin pitää olla hyvää. Se on ihan lähtökohta, mutta sitten kyllä siellä pitää olla sitä tukiverkkoa, sitä verkostoa, mahdollisuuksia päästä sinne ekaksi keikalle. Ylipäätään saada se jalka sinne oven väliin, että se ei välttämättä lähde aina siitä musiikista, siis pelkästä musiikista. Se saattaa lähteä myös siitä, että joku suosittelee jollekin kaverille ja pienistä jutuista saattaa hyvinkin lähteä. Mikä teidän lokero on? Kun valmistelin tätä, ja kun siinä vaiheessa, kun me ensimmäistä kertaa tutustuin Saint Auroraan, niin te olette aiheuttanut vähän sellaisia pieniä keloja, että välillä te putoatte omassa mielestä tiettyyn lokeroon, välillä toiseen. Sitten kun näkee livenä, niin se vaikutelma muuttuu. Miten te itse miellätte sen, että missä musiikillisessa lokerossa te olette? Toi on sinänsä ihan hyvä kysymys, koska musta tuntuu, että on nimenomaan semmoinen bändi, mikä on 5 täysin eri lokeroituneen ihmisen summa. Et ajatus on ollut joku, mutta sitten jokainen tulee sen verran eri taustoista, ainakin mun käsityksen mukaan kuitenkin. Et me ei oikein itsekään ehkä, tai mä en osaisi ehkä sanoa. Enkä mä tiedä, haluaisinko mä lokeroida meitä myöskään mihinkään, koska se tuo sitten taas semmoisen ihanan vapauden, että sä voit tehdä mitä sä haluat periaatteessa. Toi on siis juuri niin kuin Petja sanoi, toi on todella ongelmallista, mutta sitten iso rikkaus myöskin. Jotenkin niin kuin siinä biisin kirjoitusprosessissakin huomaa, mä rakastan kasarimusiikkia, rakastan Bon Jovit ja tämmöiset niin kuin isot kertsit. Oikein. On ollut mulle niin kuin lähellä. Mutta sitten siellä on se kieroutunut ajatus siitä kertsistä, että toisena isona bändillä tulee joku MCR, että siinä on ihan järkyttävä kontrasti. Ja sitten miten sä sidot sen siihen kappaleeseen, että mä haluan, että se kertsi kuulostaa tältä, mutta mä haluan myös, että se kuulostaa tältä. Ja se on niinku vaikeuttanut sitä biisin tekemistä ja ehkä sitä kuvaa, mitä me annetaan, mutta sitten se on myöskin rikastanut sitä todella paljon. Vaikea selittää, mutta siis joo, jokaisella meistä on vähän erilainen se kuuntelutausta. Toiset tykkää todella paljon punkista, HC-punkista, sitten muutamilla on niinku todella iso se emo-vaikute ja sitten on osa, joka dikkaa siitä kasarimeiningistä. Niin se on hyvä miksi. Millainen se on se täydellisen kertsin jahtaaminen? Miten te itse sen koette? Että tuleeko ikinä sellaisia turhautumia, että biisi saattaa olla muuten hyvä, mutta se kertsi ei ole riittävän hyvä? Se on yhtä helvettiä. Siis mä aloitin siis silloin aikaisemmin biisien tekemisen niin, että se kertsi pitää oikeasti bängää. Se pitää olla helvetin iso, semmoinen kunnon ruotsalainen pläjäys. Mutta sitten mä tajusin jossain kohtaa, että oikeasti, siis Hiras Leinin siinä haastattelussa mun mielestä sanotti tosi hyvin, että se pitää olla osa sitä biisiä ja se pitää kantaa myös niin kuin sitä kaikkea muuta. Se pitää olla se kokonaisuus. Ja sä saat sen, vaikka se kertsi ei olekaan mikään AOR-superpläjäys, niin se biisi saattaa silti niin kuin olla huomattavasti parempi, kun se kertsi on siihen muuhun biisiin niin kuin istuva. Miten Petja?
No mä oon ehkä ihan väärä ihminen kommentoimaan tätä mitenkään, koska mä oon todennut sen monesti, että sit kun kirjoitetaan kertsiä, niin mä poistun huoneesta, koska mä oon semmonen niinku todellinen musanörtti silleen niinku kaikessa sanan merkityksessään, että mä en ottanut tähänkään päivän mennessä onnistua kirjoittaa yhtäkään alle 3 minuutin. Saatiinko 3 minuutin biisiä? Niin mä pesen käteni aina näistä keskusteluista, että te teette ne bangerit ja mä teen jotain muuta. Se on itse asiassa aika hyvä työnjako. Mutta Petja ja Eemi, on ollut hieno saada Saint Aurora Kasarilapset ensimmäiseen YouTube-jaksoon. Missä on Saint Aurora 5 vuoden päästä? Siellä lätäkön takana ja ainakin 1 levy ulkona. Toivottavasti 2. No. Toi on hyvä. Pidetään toi. Just näin. Tavataanko siellä? Tavataan. Joo, ehdottomasti. Siellä Pitissä. Siellä Pitissä. Pittiin en enää lupaudu, mutta muuten ei muuta kuin isot kiitokset ja uutta musaa odotellessa ja keikka. Missä on muuten seuraava keikka? Kulttuuritalo alakerta Kult Klubi 28.3. ja uusi biisi silloin tulossa. Mitä muuten uudesta biisistä kerrotte? Paljastakaa jotain, että genre, tyyli, koukku. Se on lähempänä Disgrace of a Mania kuin meidän nämä muut tulevat kappaleet. Siinä on todella paljon sitä teatraalista, paljon muitakin soittimia kuin pelkästään nämä meidän kauniit kitarat ja bassot ja rummut. Ja se on semmoinen vähän taidepläjäys. Millainen se on kitaristin kannalta? Helvetin outo. Hyvällä tavalla. Hei, kiitos haastattelusta. Kiitos.